Sano nyt. Good. Siihen mennään!
pohja siitä vapaa. Sofia, varo! Sofia, te alatte! Sofia, te alatte! Sofia,
Vielä tulee! Vielä!
Sofia! Ok! Sofia, ok! Pallokissoille ensimmäinen kulmapotku, Aitolle Koukku Julkulaurukkauksesta ja kulmapotku antamaan kaksi Sofia Haapalaista. Ja kannustusta. Thank you.
Kepsiä takaa. Valkkoni! Thank you.
tulee sitten tilaa! Ei suoraan! Puhetta mihin pystyy pelaamaan! Hei! Kortti! Pallokissa tasoittaa yhteen.
33 peliminuutilla maalintekijä 23 Eeva Kettunen. Ja maalintekijä tarjosi ottelutista Kukka Kuopio. Mutta sai kuitenkin jotain lääkkeitä ja
Ai mitä? Niin me lähdetään käymään tuolla pystyssä. Heippa. Ai mitä lopetitte jo miksi? Koska niin pakkaan kaikilla. Oi! Nyt me nämä puolet. Oi, tämä on hyökkää! Laske koro! Anna Iisi!
siirtyy 43. peliminuutilla 2-1 johtoon. Maalintekijä 2 Sofia Haapakoski. Ja maali tarjosi teille ottelun isäntä Tuukka Kuopio. Sofia laskemaan, Sofia tuu! Aki!
Varmistus! Oh,
Yeah!
Palokissa 3-1 johtoon 60 peinotilla maalintekijä 27 Aino Varto. Tarjosi ottelijoita Kunto Kuopio. Thank you.
Pallokissa tekee toisen pelaajavaihdon kentältä pois. 22 Veera Hakkarainen ja kentälle 13 Sini Riekkinen. Thank you.
Ja otetaanpa uusiksi. Siirtyy 4. johtoon 70. toisella peliminuutilla maalintekijä 15 Antti Hänninen. Mennään! Miehet! Siellä vaan!
Ohjaa se!
täältä puolesta. Pallopissa 5. maali, maalintekijä 27, Aino Varttula. Antamaan 8 sen ja Honkanen.